Tervetuloa Itävaltaan. Joo, eli treenit alkaa iltapäivällä kello 4. Me ollaan B-ryhmässä. Ratahan on tosi haastava. Me on paljon vaihteenvaihtoja, puolenvaihtoja. Klippejä oli varmaan 10. Muistaako Jaska? Sitä luokkaa. Noin 10, 8. Joo, että simulaattorissa ollaan vähän sitä hakattu, mutta siinähän ei tule kaikkea radan korkeus. Tuossa on kumminkin semmosia sokeita mutkia ja sä et näe aina seuraavaa klippiä. Että se voi olla kyllä, ensimmäinen veto voi olla todella mielenkiintoinen. Mutta katsotaan miten menee. Käydään vähän kattoo rata. Tässä tulee olemaan sitten entry itse asiassa varmaan just tossa kohtaa, missä näkyy toi mustat jäljet ja siellä näkyy eka klippiboksi. Semmonen shortti siihen. Saatko miltä näyttää? Hyvältä näyttää. Haastavalta, hauskalta. Niin. Joo, mitä käy? No, sehän se meni. Eka veto ihan ok. Tokaan lujempaa. Sitten ekan kurvin loppupuolella kun lähdetään uudestaan kiihdyttämään. Tai itse asiassa siinä ihan viimeisellä ennen puolenvaihtoa niin huomasin, että ohjaustehosti puuttuu. Rupesin jo etsiä virtanappia siitä, että sammutan auton, koska tiesin, että se voi mennä tonne sumppupumpun hihnan väliin. Ja niinhän siinä kävi ja kerkesin siinä onneksi vetää virrat pois ennen kuin siellä oli öljynpaineen nollissa. Ei varmaan, moottori ei tullut varmasti mitään, mutta nyt tarvitaan sitten tommonen hihna. Se korjattiin siinä, muutettiin vähän kiristirunkoa, tehtiin se kiinteeksi ja ei pääse enää hyppäämään se tai lyömään se runko siitä. Ja tänään sitten meni sen osalta kaikki ok. Et vaihdettiin, meillä oli eilen 4.6 välitys ja oli tarkoitus ajaa 4 ekaa kurviin. Ja katsottiin, että se on vähän kuitenkin pitkä, että se on vielä lyhyempi. Niin vaihdettiin sitten 4.1, eli se mikä meillä olisi ollut alun perin Irlannin jälkeenkin. Ja muutettiin, että ajetaan 3 se eka kurvi. No, se oli ihan ok, se meni aika kintaalla siinä, että rajoitinta vasten meni osittain se eka kurvi. Ja sitten renkaanlämmityksen jälkeen huomasin siinä lähtöruudussa, että niin moottorilämmöt nousee ja nyt tulee hälytys, että moottori on kuuma. Ja sama juttu kävi Irlannissa kerran, että siinä oli jäänyt sen hihnajumpan jälkeen, meillä oli ollut vesijärjestelmä auki. Sinne oli jäänyt sitten ilmalukko vielä, että piti siitä sitten ajaa takas line-upiin ja siitä siinä koitettiin saada vesi kiertää ja siinä meni sitten pitkälti kyllä se treeni ohi, että saatiin vielä sitten kumminkin sen session loppuun 1 veto ja auto toimi ja sai ehjän suorituksen siihen, että se meni ihan hyvin, mutta just sitä vielä, että se vähän oli kintaalla se välitys edelleen, että vaihdettiin sitten tokan sessioon enää sitten 4.1 niin 3.9 välitys ja se oli nyt sitten ihan hyvä. Sillä ajettiin sitten toka reenisessio, kerkesi 2 vetoa ja
Sitten lajitteluihin ajoi ihan samaa, en muuttanut mitään. Rengaspaineet oli samat, alustan säädöt samat ja välitys sama. Circuit as well, and Kevin O'Connell in briefing said, dropping a wheel there, you're way offline, so it's going to hurt your feeling. Another very unusual car we have got is this Henry Hampa's E-Class Mercedes with a 2JZ, if I'm not mistaken. So Toyota turbo engine in a Mercedes chassis. Oh, he's struggling a bit. He's going very close to the edge of the track here. Is Hampa. He's lost the back bumper. You can see just how violent it is when they hit that curve. Doing a good job here, though. This is exactly what the judges want to see. Oh, and again, another driver missing that inner clip. The transitions back. This is a big old car to transition. It makes it look very, very smooth as he now transitions back to these last two corners. This is the unnatural one. He's riding the concrete on the outside, but he's coming a little shallow here, and he's going to have to try and make a big transition work. Too late on the transition, on and off the throttle. Just not getting it perfect, but I think a score on the board right now for Henry Hampa is exactly what he wants. Yeah, that was a few moments of absolute brilliance and some mistakes creeping in. 82 sekasta vedosta. Se oli mun mielestä vähän konservatiivinen veto iteltä, että otetaan varmat pois ja toka veto on sitten full send. These drivers will get safer and safer as time goes on. Henry Hampa now makes his way to the start line, 82 on his first qualifying run. Another Finnish driver looking to improve. He is as well inside that top 10 as Henry Hampa gets this big Mercedes-Benz E-Class down the hill. Oh, he has to drag the handbrake to get that car back on angle. Just doesn't want to stay there. He's always 13th at the moment. The score's jumping up massively as Henry Hampa now starts to work his way through into the second hairpin. No avoiding those outside zones with the length of this car as he flicks the back end across the circuit on the throttle over the little hill. And down he comes in to this wall ride now as Henry Hampa stalls it up on the foot brake, just trying not to take the back end off on the wall as Henry Hampa finishes off a lovely run. You know what? He has it when he needs it. Yeah, when it's there, it's there. Mutta se on kumminkin se pito niin rajalla tossa, että vaikka voima on paljon, mutta täällä on kuuma ja imuilman lämmöt nousee ja kaikki, niin jos pito on paljon, niin siinä kumminkin ekan korvien aikana tuli suoristuminen, että siitä tuli vissiin aika iso rokotus. Se oli mun mielestä kuitenkin muuten joka osa-alueelta parempi veto, se toinen, mutta siitä tuli vaan 71 pistettä. Olisiko loppusijoitus ollut joku 18, 19, eli ei ole siellä ihan häntä päässä ja huomenna kaavi on sitten. Että tandemireeni en ole kerinyt ajaa oikeastaan muuta kuin yhden tänään Max Heidrichin perässä, että siinä ainakin riitti kyyti ihan hyvin. Joo, se näytti tosi hyvältä. Pääsi iholle ja se tuntui ihan hyvältä muutenkin. Askelmerkit osuu niinku perässä ajaissakin ihan hyvin kohilleen. Huomenna sit pitää sahaa vaan tandemreeniä paljon ja sit kaavio on täysi. Et kaavio en ole vielä itse nähnyt, että kuka sieltä tulee vastaan, mutta päivitellään vähän sitten tähän näin. Nyt sunnuntai, tänään on ollut tandemreeniä pari tuntia. Saatiin aika paljon vetoja alle, mutta hyviä vetoja ja huonoja vetoja. Pitoa taas tulee rataan lisää, että ne on vielä kuumempi kuin eilen. Ja sitten tietenkin autossa lämmöt nousee. Imuilman lämmöt aika korkeat, tuo eka veto on tosi pitkään, vedetään urku auki, niin siellä nousee kyllä imuilman lämmöt tosi korkealle. Ja tietenkin se vähän rupeaa rajoittaa sitten huipputehoa myös moottorista. Ja tuli siinä muutama, onneksi aika lievä ulosajo, mutta kuitenkin, että sitten ei saanut enää siellä kirraavassa kohdassa enää kunnolla pitoa irti, niin siinä sitten mentiin vähän puskien eteenpäin. Mutta ihan hyvin kuitenkin vetoja ihan luottavaisin mielin mennään. Vähän löysettiin keulaa, sillä ehkä sitten vähän liikkuu enemmän, mutta jos sitten tarraisi sen verran. Ja rengaspaineet saa olla aika korkeat takana, että meillä jotain 2 paaria kylmäpaineja. Ja ihan hyvin kyllä kumminkin kyyti riittää, että entrissä pitää olla tarkkana, että siinä jos jää jälkeen, niin sitten on kova kurruminen loppurada. Että.
kärryssä meitä vastaan tulee meidän naapuripilttuusta Felix Lindvall. Sillä on S15, missä on Mersun moottori. Meillä on sitten Mersun, missä on Japsi-moottori. Do not take your eyes off it, because by the end we've got what, 3 more battles to go. Yep. And then by the end of these 3 we'll probably see everything that could ever have happened in a drift battle, and we're only in top 32. Hampa in that crazy E-Class Mercedes goes up against Felix Lindvall. Lindvall on fire on this circuit, looks very comfortable. Both of these guys, yeah, sorry, just a figure of speech. Here we go, look at how smoking off the line is Hampa as he tries to chase in Lindvall. 2 very fast and unusual setups here. Felix Lindvall flying with that Carbon Kevlar S15 into that first corner as he pushes right down to the end of the circuit. Big angle to try and dial in very wide from Lindvall. Goes early to the outside zone. Now Hampa trying to catch him up here as they come into this hairpin, and Hampa doing a good job of getting back into the battle. Watch this close transition from both of these drivers. Hampa goes a bit early though, has to readjust and stay on that tighter line on the inside of the hairpin as Lindvall now has to back off a little bit. Hampa there as he almost makes contact, and it's cost him 2 or 3 car lengths. Going to make a big dive now towards the wall on the inside. Get the late transition done. Does a good job, does Hampa, as Lindvall looks comfortable. Hampa stays with him. Great battle. After so many messy battles in the top 32, we see a good clean fight halfway through this one. It's not like he's driving a micro car. No, he's driving a pretty big old car. Big bus. Yeah, you might need those fender mirrors to see where curb dealers. Here we go, back at it again, and no cones knocked over this time as Hampa leads in Lindvall. Lindvall coming in very aggressive, maybe too aggressive, gets away with it on the back bumper. Lindvall, unbelievable proximity, makes a massive error. Massive error. Lindvall's in trouble here. He keeps it on the track, but that's a big error. Hampa not making the same error as Lindvall now. No man's land on the inside of the track, cutting the corner, made a huge error. He's lost in the smoke as well. He's got to get back into this battle. Certainly has, David. Look at this. So Henry Hampa goes super wide. He opens the door for Felix Lindvall to get back up into the business. Lindvall just riding that curb, trying to hold on to anything left in this battle as Felix Lindvall looks at the side of that big Mercedes-Benz as he transitions onto the wall. Henry Hampa wheels over contact as Lindvall spins out, and the drama keeps coming. Kaavio ajettu. Ajettiin tosiaan tuon Felix Lindvallin kanssa, jolla on tommonen Carbon Kevlar S15, missä on Mersu M104 moottori. Ja sehän on jo hyvät vedot lajitteluissa, 86-87 pistettä, että tasainen suorittaja. Ja spotterikin antoi tietoa, että voi ihan huoletta syöttää perään. Ja sainkin siinä ihan hyvin sitten lähdössä varastettua ja pysyttyä siinä heti kiihytyksessä mukana, ja sitten ekan kurvin läpi meni hyvällä etäisyydellä ja pääsin monesti lähelle ja chassi meni mun mielestä tosi hyvin. Mutta sitten toisinpäin liidissä kaadoin ensin tietenkin yhden keilan, niin uusinta lähtö. Sitten uusinta lähtö. Sitten ei kaatunut keiloja, mentiin. Ja sen ekan nopean kurvin jälkeen sitten lähdetään takaspäin kiihittää. Huomasin siinä jo, että auto sutii tosi helposti, niin ajattelinkin siinä, että varmaan renkaat loppu. No ajoin kuitenkin vedon loppuun ja sitten menisin siinä viimeisen puolenvaihdon jälkeen vielä meni tosi ison kulmaan, että vauhti hidastui, ja sitten toi Felix ajautui vähän mun kylkeen ja spinnasi siihen, ja tuomarit sitten kyllä ihan ainakin siinä kohtaa oli oikea ratkaisu, että se oli mun vika, että se osui muhun, koska hidastuin niin paljon. Joo, ollaan lähtökuopissa Itävallasta kotiin, ja pojat tuossa purkaa telttoja ja pakkaa tavaroita ja järjestelyä, ja pyydettiin kertomaan vähän minun kannalta tästä viikonlopusta jotakin. Ja perjantaina tosin meillä oli sillä lailla aika hyvä fiilis ja oletus, kun käytiin testaa, että ei yhtään mitään ongelmaa ole eikä minkäänlaista, niin kuinka se ollakaan 1,5 vetoa perjantaina, ja apulaitehihina, mikä jouduttiin muuttamaan tuon sumppujärjestelmän takia, niin hyppäsi jostain syystä sellaisessa kytkinpommipaikassa pois päältä ja sylttäsi itsensä tuonne sumppupumpun remmin väliin, hammashihinan väliin, ja no kyllähän sen tietää, eihän siellä kaikki remmit oli riekaleina. Ja onneksi oli kuski hereillä vähän. Joo, Henkka kyllä hyvin hoksasi sen, että nyt laskoo jännite, ohjaus huonoksi, niin se veti virran pois, ja siellä ei käytännössä tiedonkeruun mukaan kun kahto, niin
moottori ei ollut ilman voitelua paljon mitään. Että sittenhän siinä alkoi lievä paniikki illalla ja sen mä tiesin, että apulaitehiina meillä oli, mutta ei tietenkään toista hammashiinaa ollut sillä öljypumpulla. Ja sitten mä tiesin, että täällä on muutamalla samanlainen kitti ja Viitsekki oli yksi niistä. Iso kiitos kyllä. Joo. Piotr Vietsekki ja Verhautin. Joo. Että sieltä sai hihnan ja ei kelvannut edes rahavaihdossa. Joo. Tänään oli 2 tuntia reeniaikaa ja tosin siinä loppuhetkellä Henkka sanoi, että ei kyllä meidän pitää nyt joko ottaa pitoa pois, kun kumia tietysti tarttuu asfalttiin koko ajan enemmän ja enemmän. Ja asfaltti lämpöi. Niin, ja asfaltti lämpesi, niin Henkka sanoi, että nyt on pakko joko saada pitoa pois tai voimaa lisää. Ja no sit sitä lisättiin sitä ahtopainetta ja mä kysyin vähän väliä, että no miltä se tuntuu. No se aina sanoo, että se on vähän parempi ja no viimein siellä oli se 2 baaria ja sitten millä me on mitattu joskus se 960 heppaa. Navoilta. Niin. Ja no sittenhän siinä kävi niin, että kun kaavio tuli ja ajo näytti hyvältä ja Henkka tykkää sitä kulkua mainiota, mutta kaaviovaiheessa sitten tuli siinä mielessä uusi tilanne, että ajettiin siis 2 vetoa tosi nopeasti peräkkäin tietenkin, mitä ei reeneissä pystytty tekemään, koska siellä on aina määrätty järjestys. Sä et voi vaikuttaa siihen itse. Että reeneissä ajettiin semmoista, niin kuin sanotaan, että semmonen 2,5 vetoa oli ehkä semmonen, mitä renkaat kesti. No sit kaaviossa tosiaan sen Felixin kanssa ajettiin ja tosi hyvin meni chase jo. Ja sitten niin toisinpäin ja minä liidiin, niin sen pitkän kirraava kurvin jälkeen niin huomasin vaan, että aivan niin kuin lyö tyhjää vaan, että vaikka lyö isompaa kaappiin, niin pito ei oo yhtään, että arvelin kyllä tietenkin siinä, että rengas varmaan loppui, ettei tässä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Että kytkinkään ei luista, niin. Joo. Ja niin se näkyy siitä livestreamistäkin, että savu nousee mielettömästi, mutta auto ei mene mihinkään. Joo, ja mä muistan, että myös missään reenissä tällä autolla vielä ajettu rengasta noin paskaksi, mitä se tuossa meni. Että se meni ihan pohjaan myöten se rengas. Joo, se oli kyllä kaput. Joo. Mut siis edelleenkin perjantain sen remmijupakan jälkeen niin tosi hyvä fiilis. Auto menee koko ajan eteenpäin. Täytyy kuitenkin muistaa, että auto rakennettiin käytännössä 3 kuukaudessa omalla porukalla iltahommina ja viikonloppuhommina. Et selvähän se on, että siinä jonkunlaisia pieniä lapsentautia on. No se on harmillista, että ne on tullut edes kisatilanteissa. Joo, testeissä on toiminut kuin mikä on. Niin kuin nyt Lapualla ei ollut mitään. Ajettiin vaan ja ei mitään ongelmaa. Ja kaikki rupeaa menee oikeaan suuntaan, että katsotaan nyt sitten mitä meille Ruotsissa käy. Että pari viikkoa ja taas mennään. Taas tehdään päivityksiä tässä välissä. Joo. Kokeillaan eri juttuja. Joo. On tuotekehitystä kuitenkin omalta osaltaan. Joo. Ja keli on ollut kyllä haastava niin kuskille kuin huoltomiehille, että Joo, kyllä 2 tuntia kun istui kilpurissa, niin kyllä rupesi piiputtaa äijää. Että joo. Mä makasin sen jälkeen rinterissä ilmastointi päällä koko päivän. Mä vielä vähän pusersin, mutta oli kyllä hienoa nähdä ja varsinkin kun tää nuori kaveri, oliko se Felix? Lindvall, joo. Felix Lindvall ja tasasta ajamista. Niin, se oli siis mahtavaa ajoa sulla sen kanssa ja Felixihän löi aika lailla kunnollakin sitten niin kyllä hanttihin Viitsekille sitten sun jälkeen. Joo, one more time. Joo. Kyllä ei niinku huonolle hävitty ollenkaan, että pisti mestarillekin kampoihin ihan huolella. Joo, kyllä. Joo. Terveisiä Lindvallin porukalle sinne Ruotsiin ja 2 viikon päästä nähdään. Kiitos tästä. Ja Ruotsissa nähdään. Kyllä.